Puuhamaa, se on paras paikka. Puuhamaa, se on iloinen. Puuhamaassa vietät vaikka koko päivän kesäisen. Tosi nopeat formulat. Höyrysauna järven rannalla ja hurjat syöksyvesiliuut. Puuhamaa on koko perheen retkipaikka ja täällä voit grillata myös omia eväitäsi. Ja tietysti kymmenet kivat puuhat ja tietokonepelit käytössäsi pelkällä sisäänpääsymaksulla. Iloinen, sellainen on Puuhamaa.